armeijassa, on tuolla Kauhavalla lentosotakoulussa. Ja siellä hänen valmentajanaan on painiväelle tuttu Pasi Huhtala. Sitten puolestaan Paselle tuolla Pajujahdessa opiskelee liikunnanohjaajaksi ja siellä häntä valmentaa Juha Lappala. Shapur! Sappe! Hyvä Sappe! Hyvä Sabur, suoraan jalkoihin. Fasu beleli! Fazla şaka zedeli. Nakanin! Oli näkee joi. Hei, pää kiinni vittu. Jaina! Sapu Rahmani yritti nopeaan jalkoihin mennä, mutta ei ihan ehtinyt. nopea. لا جاوب تقني ودي. Ja Näin sitten tommosen matala junta, joka on aina harvinainen vapaapainissa. Fasu. Nyt on Shaporilla aika hyvä travatti, joka siinä saako kaivettua pisteitä siitä. Shapur mili. Ja Ilmajoen tytöillä on tiukka taistelu. Oi, ja bile Fasu! جاي بقى انا اولى ده صديق الدفاع. Näin! خلص فاضي يا محمد. اطلع عندي. Hei se kännykkä. On. Ja siellä ensimmäinen jakso päättyi Paselle Ahmadin pistevoittoon. Ja Ilmajoen tytöt jatkavat tiukkaa taistelua. Ja kyseessä on siis 35 kiloa finaali. Fasu. Shaf! Shapur. Fasu. Fasu! Husta kuudespuuten! Husta kuudespuuten! Ottelu päättyy Janika Vakkilan pistevoittoon. Ja Janikalle siis Freestyle Cupin kultaa ja Emppu Haapaojalle hopea. Sarja 50 kiloa Matulle 2. Toimistopaperia. Ottelu numero 79, siellä Juuso Latvakistola, Vaasan Voimaveikot saa luovutusvoiton, koska vastustaja Magomed Abdulbutayev ei ole ehtinyt linja-autoon Oravaisista tänne Vaasaan. Syyntä luovuttamiselle voi olla näköjään monta. Ota video. Ota video tuohon jatkaa. Ja ykkösmatolla Ahmadin veljekset jatkaa painiskelua. Kakkosmatolle tulee jälleen ystävyysottelu. Miika Alasaari, Seinäjoen painimiehet vastaan Aleksi Seppälä, Laihian Luja. Ja siellä on Shapur Ahmadi saanut Vaselin oikein tiukkaan puristukseen ja saa tästä toiselta jaksolta ylivoimaisen pistevoiton.
Saa nähdä kuinka käytäs sitten kolmannessa ja ratkaisevassa jaksolla. Atte, haluatko jatkaa kuvaamista, mun käsi tärisee? Chapo Rahmadi saa siellä serkkupojaltaan Imad Amerikanilta vähän ohjeita. Saa nähdä kuinka ne tetsii sitten tällä kolmannella ja ratkaisevalla. Ystävyysottelu jatkuu siellä. Mennään toiselle jaksolle kohta. Ja Fasel Ahmadi ratkaisi tämän ottelun takavyöheitolla sitten loppujen lopuksi ja vie sarjan 60 kiloa mestaruuden. Chapo Ahmadi hopea.